Tässä ohjelmasarjassa Juha Perälä tutustuu 3 jakson verran Raumasterin avoimiin työpaikkoihin. Raumaster on juuriltaan raumalainen ja vahvasti kansainvälinen teknologiakonserni, joka toimittaa materiaalin käsittelyjärjestelmiä energia-, sellu- ja paperiteollisuudelle. Konserni työllistää lähes 400 huippuosaajaa ja liikevaihto on toista 100 miljoonaa euroa. Konsernin toimipisteitä löytyy Rauman lisäksi myös Ylöjärveltä ja Porista. Perälä Juha tässä, terve! Tällä kertaa mä olen kävellyt Raumalle, koska mä kuulin, että täällä on yritys nimeltä Raumaster, hieno yritys, jolla on tarjolla töitä. Ja mä olen aikaisemminkin etsinyt ihmisille töitä. Katsoppa, löytyisikö täältä just sulle. Hyvä mesta. Missä on Jokke? Autotallis. No hei, kyllä herra hulluista on huolenpitää. Joo. Haloja. Perälä Juha, morjesta. Moro. Hei, mä kuulin, Raumasterilla olisi työpaikkoja vapaana, niin mä googletin, että kuka omistaa, ja mä tulin nyt sitten sanomaan, että mä tulin töihin. Sä nyt tulit hiukan väärään paikkaan, kun meidän toimisto jo täällä, mutta hyvä, että tulit, tehdään näitä autojen keväthuoltoa, niin pistä sä tähän öljyä. Joo. Ja mä hoidan sitten sinä aikana noita muita autoja. Mä tiedän, mä oon itsekin silloin, kun mennään töihin johonkin, oma-aloitteisuus ja pitää näyttää, että on noheva työntekijä, niin mä hoidan tän jo. Noniin, hyvä juttu. Dodi. Jahas, se onkin. Ai, se olikin auki. Ah, meidän sormet yli. Oh. Se meni tyhjäksi, mutta nämä vanhat autothan on semmoisia, että nämä syö vähän normaalia. Mä olen yhden vielä. Hei jumaliuta, tää on täynnä öljyä. No joo, ja eikö pitänyt laittaakin? Kyllä se nyt on kuule peris parempi sillä tavalla, että parempi kun lähdet sinne toimistolle nyt sit ja mä hoidan tää loppuun. No mutta siellä on öljyä on nyt kuitenkin. On öljyä, joo. Kiitos vaan kovasti. Tervehdystä. Perälä Juha. Rebekka. Moi. Tervetuloa Raumasterille. Kiitos paljon. Joo, eli me ollaan nyt Raumalla, Raumasterin pääkonttorilla. Ja meillä on täällä tosiaan töitä laidasta laitaa. Meillä on täällä meidän myynti, projektihoito, laitteet suunnitellaan, talouspuoli, IT, kaikki tukitoiminnot. Ainut mitä ei löydy pääkonttorilta, niin on valmistus ja varasto. Ne löytyy tuolta Samppusista. On pysyvä tarve osaajille ja sellaisille, jotka haluaa niin kuin oppia ja kehittyä. Eli työ opettaa kyllä sitä ja ammattitaito kehittyy. Ja paljon halutaan uusia osaajia kasvattaa taloon eri tehtäviin. Pitäisikö me aloittaa tärkeimmästä, eli missä on kahvihuone? No me voidaan hakea kahvit ja lähteä sitten katsoa, kun meille tullaan yleensä tuonne suunnitteluosastolle, niin sitä laitesuunnitteluun. Mä en siis itse juo kahvia, mutta mä oon oppinut, että sillä saa aina piettyä pienen tauon. Niin kauan kuin firma on ollut olemassa, niin meillä on joka vuosi kasvanut työntekijämäärä. Et kun sopiva tyyppi löytyy, niin varmasti löytyy töitäkin. Minkälainen nyt sitten tämä tarve sitten tässä suunnittelupuolella on teillä Raumasterilla? Kyllä meillä on suunnittelussa ihan jatkuva tarve. Eli hyviä tekijöitä ja osaajia tarvitaan kyllä jatkuvasti lisää. Okei. Pitääkö mun suunnitella nyt Rauma uudestaan tämä? Uusi Rauma vai Juha Perälä? Tässä olisi sulla mallipiirustus, mistä sä voisit aloittaa. On tuommoinen ruuvikuljettimen vapaa pääty. Kyllä mä olisin just katsoa, että kun tämä näyttää samalta kuin äiti aikoinaan ompeli nahkatakkeja, että onko tässä niin kuin semmoiset. Mutta ilmeisesti nyt, mutta jos mä saan tästä nahkatakin, niin onko mä sitten ihan kova tekijä? Yrität nyt saada tämän ensin siirrettyä tonne. Mä oon tossa ihan nurkan takana, että tuu kysymään vaan rohkeasti. Noniin. Ei tarvitse tulla asenteelle, että osaan jo kaiken. Tarve on hyvillä tyypeille ja sellaisille, ketkä on rohkeita kysymään. Ja halutaan myös opettaa siihen ja pitää hyvää huolta uusista. Opettaja. Eli mä yritin tehdä siis ihan talon ja tuohon omenapuun ja auringon, mutta mä en saanut niinku väritettyä noita. Peintillä mä olisin osannut sen, mutta autokädillä mä en ihan osannut. Joo. Meidän perehdytyksessä käydään kyllä hyvin läpi, kun on alkuperäinen hahmotus vähän konepiirustuksen niin käännöistä ja tuommoisista mitoituksista. Niin. No niin, eli vähän enemmän kuin mun lukiokoulutus, niin pitää olla kuitenkin. Sitten jos ei suunnittelu ehkä tunnu siltä omimmiltaan, että haluaisi enemmän tuonne asiakasrajapintaan ja sellainen, niin sitten on mahdollisuus siirtyä esimerkiksi projektipäällikön tehtäviin, kun on päässyt siihen suunnitteluun ensin vähän jyvälle, että mitä meillä tehdään ja miten meillä tehdään. Mahtavaa. Hyvä. Mutta tämähän on, toihan voi jäädä taustakuvaksi, vaikka joo, eihän tossa ole niinku mitään sanoa. Hyvä tuli. No
niin, kiitos Jokke, mä suunnittelin. Joo, tiedätkö sä, mitä mä siellä viime aikoin suunnittelin? No? Lähinnä kotiin lähtö. sitä se mullakin siinä sitten jossain vaiheessa. Mutta oli hieno huomata, Jokke, sulla ei tarvi olla ihan valmiita papereita. Ei. Että siellä sitten opetetaan. Me opetamme, kyllä, nimenomaan siitä lähdetään. Eli tervetuloa vaan, jos tuntuu, että nykyiset hommat ei kiinnosta, niin meille pääsee. Kyllä. Ehdottomasti. Ja mikä oli hyvä huomata myös, tosi moni oli päätynyt kesätöiden kautta. Kyllä, juuri se on meidän tapakin. Että me otetaan reilusti kesätyöntekijöitä ja sieltä sitten valikoituu ne parhaat. Ja toivotaan, että saadaan ne koulun jälkeen sitten pysymään meillä.